Se on morjesta. Mennään katsomaan, mitä täällä tota nyt tällä kertaa. Täytyy täältä haisee niin paljon nyt täät. Ja hyvää päivää tässä teille. Renkaat meillä ei ihan kauheasti oo. Tuotteita ei ole jäljellä. Katsotaas tosta tota. Mistäs toi aukesi tuolta? Tuolta ja... Noin, tästä nyt pois päästiin tosta. Sieltä rengas. Täytyy kyllä renkaita sitten ostaa. Mä tossa kattelin YouTube-videolta, niin ilmeisesti ne, ketkä pelaa pelkällä näppiksellä ja hiirellä, niin tää toimii ihan ok. Eli tää nyt sekoittaa tää peliohjain tässä. Peliohjain sekoittaa tässä niin paljon. Mitäs teille sais olla? Limonaatia sieltä. Jaha, sitä haettu näköjään lantringit tohon kanssa. Seuraava potilas. Pitää vähän sienellä tässä samalla. Noin, olkaa hyvät. $800, me voitais kyllä sitten tietokoneella tilailla tota auton osia nyt, renkaita. 3 kappaletta. Noin. Itse asiassa tänne voisi tehdä jonkun toisen hyllyn perään. Ja täytyisikö tässä vähän kerätä rahaa ensin? Pitäisikö tää pistää yöksi kiinni oikein tää? Tää mestä, kun tässä on niin jumalaton kiire koko ajan. Noin. Hei, sulje ovi. Mitä? Okei. Pattu jotain muutakin ihmeellistä. Äläkä tööttää siellä, mä oon tulossa. Mä oon tulossa jo. Thank you.
kyllä mä nyt nää lähtee täältä. Nyt nää lähtee täältä. Oho, mihin se lähti? Menikö se? Ei tullut ihan uutta ennätystä sentään. Mennään täältä. Kyllä, highscore. On se nyt Jumalan kautta kumma. Saanko tässä taskulampu jostain päälle? Ei vissiin. Just. Tuli niinku tämmönen siivouspäivä. Miks tällä puolella tässä on kanssa roskalla vai joo? Nämäkin sinne nostellaan sitten vielä. Näin. Tuo, saanko mä, mistäs mä käänsin sitä? Ei. Sä oot käännetty tätä muka mistään. Mä olisin halunnut tän pitää, mutta ei sitten. Ei sitten vielä pois. Noin saa nyt jäädä tohon. Että tässä nyt mahtuu niinku kulkemaan. Siinä on vieläkin joku heinäpaali. Vähän menee pitkäksi nyt heitot. Meneekö vieläkin niinku? Se jäi nyt sitten taas lyhkäiseksi. Tonne jäi vielä tommonen. Laitetaan ne tohon. Noin. Tollasen mä nyt koitan vielä.
Tilataan tota... roskien tyhjennys. Sitten tilataan... polttoainetta. Ja sitten me joudutaankin mennä avaamaan huoltoasema, koska rahat on loppu. Mä en sitä lainaa halua edelleenkään ottaa. Koitetaan nyt selviä vaan ilman. Aha, tuommoista ei saa edes otettu tosta. Mennäs tänne nyt hyllyt täyttämään. Noin. Saadaan tonne varastoihin tilaa. Onkohan meillä peilejä? On meillä 5 kappalet peilejäkin. Renkaita tuli se 3 tsipaletta siinä nyt. Siinä on muuten roska-auto jo nyt valmiiksi aika täynnä. Morjesta. Täällä olis kuule. Tule. Täällä näin. Täällä ei ole nyt paljon tavaraa, mutta me käy kattoo nää muut täältä. No joo, juman kautta niissä on paljon. Tyhjensikö sä nää nyt samalla? Hyvä. Loistoa työtä. Morjesta, sulla olisi polttoainetta meille. Kiitoksia. Kiivotaas täältä nyt vähän. Virkavelta on täällä oikein niinku enemmänkin nyt paikan päällä. Noin, olkaa hyvät. Nyt tämän määrän roskaa nää. Tiputteleepi. Jaha. Ja vähän evästä iltapäivää sitten saa jaksettua ton lopun työvuoro vai mitä? Kyllä. Good job. Kiitos, hei. Mitäs täällä tota... Mitäs täällä maksaa toi tota... savukehylly. 39. 29. Tollasia melkein täytyy sitten tässä jossain välissä kyllä ostella. Päivää tässä herralle. Ai, nyt menee munat. Varo. Just ehti. Okei, eli öljyt haluat. Sehän hoituu kyllä. Meillä on tämmöstä kunnon mobiili ykköstä täällä kuulee. Noin. Sitten. Oveen on tullut vissiin vähän naarmu.
No, se onneksi saadaan hoidettu. Se on tää vähän autiomasku menee, niin kaktuksia varmaan raapii jonkun verran. Ja sitten tulee nämä renkaat puhkeutuu kyllä. Onneksi meillä on täällä tää meidän huoltoasema. Tää hoituu meinaa tämmöiset pikkuhommat käden käänteessä. Näin, olkaa hyvät. Ja Hans ja rouva tarttis polttoainetta, no sehän hoituu. Näin, olkaa hyvät. Olet sitä työntekijää ihan kauheasti kannata käyttää ennen kuin tulee toi se linja-autolastille niitä ihme UFO-heiboi tohon. Niin. Nää piti kunnostaa, nää mä unohdinkin. Unohdinkin jo. Sieltä vähän jäätelöä ja lisää jäätelöä, olkaa hyvät. Mitäs herralle? Good job. Näin, olkaa hyvät. Tätä vähän. Mihin se nyt jäi? Jos meillä olisi varaa sieltä tilailla tuotteet. Jäätelöä meillä vielä oli. Siitä vähän kaikkea. Katsotaan kuinka paljon menee ylitte. Aivan julmetusti. Noin. Jahas, ja neidille sieltä herkkuja. Tää oli jäätelö. Noin, olkaa hyvät. Sieltä polttoainetta. Nyt tulee kunnon määrät. Noin. Se mun piti itse asiassa katsoa, että mitäs tää maksaisi, jos... Mistä mä nyt sain liikutettua? Tuolta. Ei! Ei mun pitänyt... Voi jumala, maksoiko se nyt jotain? Ei samperi, maksokaa, kun mulla on 50 rahaa jäljellä. Ei hitto, herralle. Mitäs sais olla? Hyvät. Päivää. Mä tuun ihan hetken päästä palvelemaan teitä. Hitto. Mun pitänyt maksaa tommosesta. Ole hiljaa siellä. Okei, eli mulla tuli kolmas hylly tonne nyt. No, ei se... Ei se mitään. Saadaan lisää tilaa, sitä mä tarttin, mutta ei mulla ollut kyllä niinku varsinaisesti rahaa siihen vielä, niin... That'll do.
Sä voisit tulla sieltä kans nyt töihin kyllä. Sä hoitaa sitä kassakonetta, niin mä kierrän tuolta tuolta tankkauksen kautta korjaa ton auton. Noin, olkaa hyvät. Mitäs täällä? Sulla on peilit ainakin, sulla on huonossa jamassa. Laitetaan ne öljyt samalla sitten. Noin, olkaa hyvät. Peilejähän meiltä löytyy kyllä, ei tuota ongelmaa. Samaten nämä mä katoin sieltä YouTubesta, niin hiirellä vaan naksutteli, niin kaikki toimis, mutta ei tässä. Tää toinen peili. Miten saattaa nyt sinun molemmat peilit rikkomaan? No, eipä sen niin väliin siinä. Olkaa hyvät, herra. Peili meillä on jäljellä. Meillä on nyt siellä muutama peilikin vielä. Ei me tommosia tarvita. Jätetään toi tohon ja nyt kuule. Siivoo asema, niin mä hoidan tän. Täytetään tää nyt kans. Noin. Jaha, nyt katos äänet jonnekin. Asiakaskassalla. Eipä toi nyt kauhean kummosesta kyllä tällä hetkellä myöskään siivoo tota. Koska täällä on edelleen todella likasta. Hän ei oo kyllä mikään järin kummonen siivooja, täytyy sanoa. Juotaviin nyt piisaa. Alkomahoolia ei oo ihan kauheesti. Jäätelö jo nyt vielä vähän. Messä vaikka tauolle nyt.
yö kumminkin ja kaikkea. Mulla on jo päivä 10. Hyvää päivää. Pahoittelut, tänne on jäänyt vähän vanhaa roskaa. Ja taas tommosetkin täältä näin tarvita täällä. Jahas, ja peiliä ainakin sullakin rikkoontunut. Noin, ja... Vähän haiskahtaa niinku sit piikkimattoa vetänyt, kun molemmat eturen kautta. Molemmat eturenkaat puhkini. Noin, mä käyn tuolla kassalla nopeasti ventta liitte. Puhutaan kieliäkin näköjään jo. Anteeksi, että jouduit odottamaan. Mä oon tässä yksin just tällä hetkellä. Noin, olkaa hyvä. Sitten otetaan herralle tuo toinen rengas. Kiitos. Sulle varmaan polttoainetta. Pahoittelu taas kesti vähän tässä. Noin, tuolta saatte vähän juotavaa ja syötävää ja näin, olkaa hyvät. Sulle tulee sieltä viikonloppu juomaan vähän. Ja jäätelet päälle. Ui, nyt meinas käydä. Noin. Sitten on pakko taas tilata varmaan. No hei, polttoainetta ei kyllä tarvi vielä, mutta... Oho. Mutta tota noita... Auton osia me kyllä tarvitaan, parit... Renkaat tarvitaan. Peilit maksaa niin pirusti. Noin, ja sit me tarvittiin... Jäätelöä me tarvitaan vähän, mutta ei paljon. Noin, otetaan tommoset jäätelöt, mut sit tota alkomahoolia ei oo kyllä paljon, otetaan sitä tuolta vähän. Katotaas tosta, kun saadaan noin... No, tää ei toimi ollenkaan, no niin. Sitten... No, ei toimi. Ei vitsi, tää on ärsyttävä. Miten siellä nyt tulee jotain viinapulloja tonne? Noniin. Ei, kun tässä ei toimi edes hiiri. Mä en niinku tiedä miten mä... Miks se hyppää tonne? Mä en saa tonne alkoholiin tätä taas ollenkaan. Noniin. Nyt. Ei. Noin. Noin. Okei, meillä mahtuu vieläkin jotain. Nyt mä otan tupakkatuotteita. Mä ostan sen pöydän kohta.
Noin. Wow, super. Tää kyllä ärsyttävää, kun tää likastuu niin kuin näin nopeasti. Ja sitten ei kuitenkaan niin kuin noi työntekijät ei. Työntekijät ei siivoo juurikaan yhtään. Siellä saa kassalla odottaa vaan sit ihan rauhassa. Pakko mennä laittaa kyllä toi tonne kassalle. Sieltä tuli vähän isompi kuorma. That'll do. Ja sitten äkkiin korjaamaan tonne. Morjesta pöytään. Ja sulla on peili siellä sökönä. Noin. Ja rengas. Hyvät ja siirtäis tonne noin renkaat noin. Meillä on taas 500 rahaa, niin mä luulen, että nyt me tehdään niin, että nyt kiinnittää, koska noin. Siitä vähän toista parkkipaikkaa jossain välissä laajennettua. Nyt itse asiassa sä menet siivoamaan aseman ja mä tilaan samalla polttoainetta. Ei, saadaanko me noin paljon sitä jo? Ja mutta ei meillä ole rahaa niin paljon. Sitä paitsi mä ensin ostan sen tupakkahyllyn. Noin, ja nyt vasta polttoainetta. Okei, eli me voin 200 litraa sitä ostaa. Ostetaan nyt 100 litraa ensin.
Mä saan nyt jäädä tonne. Mitäs päivityksiä täällä niinku, noikin ihan varmasti tosta pystyy niinku ottaa uudestaan käyttöön ja samaten täällä sitten. Ei, mitä mä tänne menin, kun mun piti aukasta nyt tää asema. Pääsen tästä nyt pois. Toi jäi tohon sitten. Saanko mä sen nyt jotenkin hienosti siitä pois? Noin. Sitten se tupakkahylly, se tulee nyt tänne. Aa, se tulee seinälle. Se tulee sit sinne. Okei, sitä jäi yksin. No, se on ihan ok. Mutta mä luulen, että päätellään tää video tältä erää tähän. Sieltä tulee sopivasti seuraavalle videolle sit noita bussilastillisia, mutta tän osalta nyt se on morjesta.